Mä olin nuorena jo tosi herkkä. Mä tein lauluja ja näytin tunteitani, mikä ei ehkä ollut 80-luvun pojille semmonen niin kuin siihen aikaan edes niin sallittua kuin nykyään. Mä oon niin kuin välillä hammastakin purren aina kyllä ollut oma itseni. Ja siitä mä oon tosi tyytyväinen, vaikka se aina ei ollut helppoa. Päällisin puolin kaikki oli hyvin. Mä pelasin lätkää ja olin pidetty siellä ja pärjäsin ja elämä sujui hyvin, mutta vanhemmat eros, kun mä olin 7 ja sit mä menetin mun vaarin, joka oli mun oikeastaan tärkein henkilö heti siihen perään, niin sen jälkeen elämästä tuli semmoista niin kuin, vähän kuin se olisi blurrissa koko elämä. Mulla oli pieni sellainen suru koko ajan niin kuin tuossa painamassa harteilla ja mua vähän pelotti koko ajan. Mua pelotti mennä niin kuin kaupungille tai johonkin julkisiin paikkoihin ja mä olin koko ajan vähän stressaantunut. Mä jotenkin onneksi oon saanut kotolta semmoset niin kuin ohjeet, että antaa palaa vaan. Että välillä elämä tuntuu raskalta, mutta silti vaan mennään. Muistaaksä nuoruudesta jotain tiettyä hetkeä, mikä vaikutti siihen, että millainen susta tuli? Iso hetki nuoruudesta, kun äiti oli sit ostanut mulle kitaran ja sit mä menin semmoiselle kitaraopettajalle ja sit se kuunteli sitä mun soittoa ja sit se silleen katteli mua ja sit se vähän haastoi mua ja kyseli multa ja sit se sanoi mulle, että Samu, susta saattaa olla tähän hommaan. Susta voisi oikeasti tulla niinku taiteilija. Muistin, siinä mä kävelin sit sen tunnin jälkeen kotiin, mietin silleen, että se sanoi mulle, että musta voi tulla jotain. Ja mä luulen, että ilman sitä kommenttia, niin en mä tiedä, istuisinko mä tässä ja eläisinkö tällaista elämää, mitä elän nykyään. Ja on ihanaa, että päässyt kiittää häntä siitä, että joku sanoi noin tärkeät sanat pienelle pojalle noin herkässä vaiheessa. Se on maailman tärkeintä. Ja sitten puhutaan somesta. Miten sä koet, että some vaikuttaa nuorten mielenterveyteen? No mä oon 49-vuotias mies, joka on niin kuin, kokenut elämää paljon, niin mun on tosi hankalaa olla kokematta somessa alemmuuden kompleksia ja olla vertailematta itteeni muihin, niin veikkaan, että on aika vaikeaa jonkun vaikka 14-vuotiaan osata niin kuin, suhtautua neutraalisti someen. Nyt vasta ruvetaan ymmärtämään sen vaikutuksia meihin ja kuinka koukuttavaa se on, kuinka paljon se vääristää oikeastaan kaikkea. Kaikki on siellä niin kuin feikkiä. Sitten lopulta kuitenkin kaikkea filtteröidään ja vain parhaat palat näytetään. Siitä on hyvä olla tietoinen, että se ei ole mikään niin kuin leikin asia. Somen ongelma on kyllä tosi pitkälle se, että miten se on rakennettu ja kuka sitä johtaa tällä hetkellä. Niitähän ei yhtään kiinnostaa, että ihmisiä kiusataan siellä ja siellä levitetään väärää informaatiota. Siellä yritetään vaikuttaa meidän niin kuin mielialoihin ja vaalituloksiin. Sitä pitäisi reguloida vahvasti. Ja niillä yhtiöillä mun mielestä olisi vastuu siitä, minkälaista materiaalia siellä kiertää, mitä ihmisille siellä syötetään. Mutta itse voi tietysti, mä esimerkiksi käytän ihan suoraan semmoista hälytintä puhelimesta, sinne tulee niin